Ei ne tissit näy. Ota. Eikö? Entäs jos töröttää? Minun tissit näy. Sanoppa ihan rehellisesti, minkä takia rupeaisit ikinä mitään järkeä perkille lähteis luistelemaan? Niin. Kun en osannut soittaa kitaraa. Mä halusin rockitähäksi, mutta jouduin jääkiekkoiksi. Mutta kun jääkiekkoilet on isompia rockitähäksiä. Ei oo. Suomen rock. Ei oo. Ei oo kuin muutamat. Kaikki muuta rivimiehiä. Muista. Sä teet tämän ensimmäistä kertaa. Sä teet tämän oikein. Ei oo mitään muuta kuin yksi ja ainut oikein. Nyt jos saadaan herra Marko Tuomainen tänne lavalle, jos